vakainen korvu. Lähdetään tekemään kantajan mukaan, että minkälainen persona on. Siihen pyritään, ennen kuin lähdet turhaan tekemään. Mutta sitten kun mä näen sen ihmisen, niin mä saan sen sielusta kiinni. Niin mä tiedän, että minkälainen ihminen se on. Ja siitä ruvetaan väkerettää. Se tulee niinku oman mallinen koru. No tai eihän näitä tosiaan rupeisi tekemään ollenkaan, jos ei olisi niinku mielenkiintoa luontoa ja tätä korutaiteellisuutta tukien, niin miettii sitä, että jokainen koru on niinku lähtölapsi, lehtolapsi. Niin kuin teillä jossain Helsingissä sanotaan. No taihän mä lähtis edes katiskoita nostaa, jos ei mulla olisi joku oma koru päällä. Mä kyllä pelkäisin. Mutta kattokaas tätä, täällä on perkele pelikaanimies. Pelikaanimies on tullut. Noniin. Se oli loppukevennys.